joo, Salvos poikkeaa kaikista muista toimijoista sillä tavalla, että Salvos valmistaa kaikki nämä aitat ja saunat ja mökit niin tehtaalla sisätiloissa. Eli me ei enää hakata hirttä metsässä, sateessa, räntäsateessa kehikkoa paikalleen ja yritä siellä saada laatua, vaan kaikki tehdään sisätiloissa. Pienemmät mökit, saunat, kaikki tulee täysin valmiina, luovutetaan heti. Ja sitten jos puhutaan isommista mökkikokonaisuuksista, niin ne isoina moduuleina valmiina kuljetetaan tontille, asennetaan, yhdistetään ja 2-4 päivää maksimissaan luovutetaan avaimet asiakkaalle. Lisäarvo on se asiakkaan ajan ja rahan säästö. Eli asiakas istuu meidän kanssa 1-2 kertaa palaverissa, suunnitellaan, piirretään, mietitään aivan kaikki yksityiskohdat, minkä värinen, minkä kokoiset ikkunat, tuleeko takkaa, tuleeko saunaa, lauteta, terassia, portaita ja niin poispäin. Kaikki piirretään siinä istunnossa ja asiakas tietää eurolleen hinnan ennen päätöksentekoa, niin se on se meidän valtti.